Finland, now it's your turn. So You Think You Can Dance on ohjelma, joka on kaikkien tanssijoiden unelma, nimittäin sekoittaa kaikki taidetanssimuodot toisiinsa. Eli siellä on street-tanssia, tanssii, ei nyt balettia, mutta jazz-tanssia, ja jazz-tanssijat joutuu tanssimaan ballroomia, eli vähän kipatanssipohjaisia asioita. Eli tanssijat joutuu alueelle, jotka on niille uusia, mutta pohjana on kuitenkin se, että jokainen on harrastanut jotain tanssilajia tosi pitkään. Eli se on amatööriä, nuoria ammattilaisia, jotka sitten pistää parastansa ja laajentaa sitä omaa skaalaansa. Ja katsoja pääsee näkemään sen kehittymisen ja sen ehkä rohkeuden heittäytyä myöskin semmoiselle alueelle, mikä on vähän niin kuin omilla epämukavuusalueilla. Ohjelma tarkoittaa suomalaisille tanssijoille hirveän paljon ja meillä on Suomessa hirveän hyvät mahdollisuudet tämän onnistumiseen sen takia, että meillä on tosi laaja ja tällainen viriili, yhdessä toimiva yhteisö. Tanssi kuuluu kaikille ja ton kautta me voidaan levittää sitä niidenkin sydämeen, niidenkin tietoisuuteen, jotka eivät ole tanssineet tai eivät ole vielä uskaltaneet tai jostain syystä välittäneet siitä lajina. Ja nyt sitten ne, jotka tuohon asettuu rohkeasti mukaan, niin ihan taatusti tekee koko sille kentälle hirveän hyvää ja saadaan paljon uusia tanssin faneja. So You Think You Can Dance is Joshua.